Hei, mä olen Janne Aso ja toimin TYKS sairaalapalvelulautakunnan varapuheenjohtajana. Ja meidän lautakunnan vastuulle kuuluu Turun yliopistollisen keskussairaalan, tämän kantasairaala-alueen lisäksi entiset aluesairaalat ja Turun kaupungin sairaala, Kaskelinna ja terveyskeskusten vuodeosastot. Meidän lautakunta kokoontui eilen illalla 23. helmikuuta ja kuultiin tulosaluejohtaja Mikko Pietilältä selvitys siitä, miten Varsinais-Suomen hyvinvointialue on lähtenyt käyntiin ja miten ne 2 ensimmäistä kuukautta on mennyt sekä miten sairaalapalvelut on niistä selvinnyt. Erityisiä haasteita on ollut henkilöstöhallinnollisissa asioissa ja ne on vaikuttanut palvelutuotantoon, kun sopeudutaan nyt Varsinais-Suomen sairaanhoitopiirin hallinnosta Varsinais-Suomen hyvinvointialueen hallintoon. Samalla on myöskin onnistumisia koettu. On pystytty siirtämään henkilöstöä sinne, missä on akuuttia tarvetta siellä potilastyössä. Esimerkiksi on pystytty pitämään terveyskeskusten vuodeosastoja auki siten, että meillä on pystytty sairaalahenkilöstöä sinne siirtämään muun muassa lääkäriresurssia. Meillä on pulaa henkilöstöstä. Kuultiin eilen, että meillä on pulaa hoitajista, meillä on pulaa lääkäreistä. Täyttämättömiä vakansseja on reilusti ja niitä ei saada täytettyä, kaikkiin ei löydy henkilöstöä. Erityisesti lääkäreiden osalta meillä on erikoisaloja, joilla on merkittävää pulaa koko Suomen tasolla. Eli edes rahalla ei saada henkilöstöä. Psykiatria on tästä hyvä esimerkki, missä on täyttämättömiä vakansseja huomattavasti. Hieno juttu oli eilen, että päästiin tutustumaan TYKSin keskusten teho-osastoon ja kuultiin sieltä ylilääkäri professori Liisa Lehtosen kertomana, minkälaista huipputyötä siellä yksikössä tehdään. Päästiin haastattelemaan tuoreita vanhempia ja heidän kokemuksiaan siitä, minkälaista palvelua he ovat saaneet täällä sairaalassa ja minkä tasosta ja laatusta se on ollut. Ja tosi hyvää positiivista palautetta tuli. Täällä sairaalassa on paljon huippuosaamista ja voidaan kansainvälisesti niin todeta, että Turun yliopistollinen keskussairaala on kansainvälisesti mitattuna niin sairaaloiden kärkijoukossa. Turun yliopistollinen keskussairaala tämän Varhan osana tarjoaa myöskin sitten meidän oman maakunnan lisäksi yliopistosairaalapalveluita Satakunnan ja Pohjanmaan maakuntien asukkaille myös. Mutta tässä lyhyesti siitä, että miltä näyttää sairaalapalvelut tänä päivänä. Ja ei muuta kuin pysy kanavalla ja palataan terveysasioihin. Se on moi!